Moikka kaikille! Tänään puhutaan logopediasta. Minä olen Satu ja mulla on täällä kavereita mukana. Aloitetaanko siitä, että kerrotteko eka, että ketä te olette? No hei vaan, minä olen Reetta. Mä oon puheterapeutti ja yliopisto-opettaja täällä logopedian tutkimusyksikössä. Ja moi, minä olen Vilma ja opiskelen 3. vuotta logopediaa. Aloitetaan eka semmoisella kysymyksellä, että mitä logopedia on? No logopedia on semmoinen tieteenala, joka tutkii vuorovaikutuksen ja kommunikoinnin ja kielen ja puheen ja syömistoimintojen tyypillistä kehittymistä. Ja sitten toisaalta myös näiden osa-alueiden häiriöitä ja niiden arviointia ja kuntoutusta. Joo. Vilma, miten sä oot päätynyt opiskelemaan tätä alaa? Minä olen opiskellut aikaisemmin suomen kieltä, mutta se ei oikein tuntunut sit omalta jutulta. Kyllä minä siitä tykkäsin, mutta sitten minä halusin jotakin kuitenkin vähän konkreettisempaa, jotenkin käytännöllisempää ja sitten ehkä myös jotain sosiaalisempaa. Okei. Ja logopediahan tosiaan on, logopedia kun opiskelee, niin valmistuu siis puheterapeutiksi, eli sitten pääsee toteuttamaan sitä puheterapeuttista arviointia ja kuntoutusta. Puhutaan sitten opinnoista ja erityisesti minua kiinnostaisi, että minkälaisia opintoja vaikka ensimmäisenä vuonna on? No ensimmäisenä vuonna käydään läpi sitä lapsen tyypillistä puhe- ja kielen kehitystä ja sitten aletaan valmentautua siihen puheterapeutin ammattiin, eli käydään läpi tämmöisiä kliinisiä taitoja. Joo. Mitä tuo kliiniset taidot tarkoittaa? No, meillä on toki kliiniset taidot -nimisiä kursseja, jotka valmistaa meitä semmoisiin puheterapiaharjoitteluihin, mitä me tehdään täällä, ja toki sitten myös ihan ammattiinkin. Esimerkiksi, mitä nyt tulee mieleen, niin me harjoitellaan kirjaamista tämmöisellä kliiniset taidot -kurssilla, joka on ensimmäisen vuoden kurssi. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että kun pidetään puheterapiaa, niin sen jälkeen meidän täytyy tehdä kirjauksia siitä, että mitä siellä kerralla on tehty ja minkälaista edistymistä siellä on ollut. Ja tämmöisiä sitten harjoitellaan kliiniset taidot -kurssilla. Okei. Onko teidän logopedian opintojen rakenne, minkälainen se on? Mitä yliopistossa yleensä suoritetaan kandidaatin tutkinto ja maisterin tutkinto, niin onko teillä tämmöinen myös? Joo, on. Eli ensiksi opiskelijat suorittaa humanistisen tieteiden kandidaatin tutkinnon ja sen jälkeen sitten filosofian maisterin tutkinnon. Onko pakko suorittaa se maisterin tutkinto siihen kandidaatin tutkinnon päälle? No käytännössä on, että jos haluaa toimia puheterapeutin ammatissa, niin täytyy suorittaa myös se filosofian maisterin tutkinto ja sitten sen jälkeen voi hakea Valviran laillistusta ja sitten kun se Valviran laillistuksen saa, niin sitten voi toimia niin kuin puheterapeutin ammatissa. Joo. Vilma, mikä on ollut tähän mennessä kaikkein mielenkiintoisin kurssi ja miksi? No varmaan aika pitkälti kaikki 3. vuoden kurssit on ollut minusta silleen kiinnostavia. Meillä on vähän sellainen jako näissä opinnoissa, mistä Reetta ei maininnut, että meillä on ensimmäisenä vuonna lapsiin keskittyviä kursseja ja sitten 3. vuosi keskittyy aikuisiin. Ja 3. vuoden keväällä meillä on tämmöinen äänihäiriöiden kurssi, missä tutustutaan siis erilaisiin äänihäiriöihin, eli mitä kaikkea, minkälaista on hyvä ääni, minkälaista on hyvä äänen käyttö, minkälaista on hyvä äänenlaatu. Ja sitten taas toinen puoli, että minkälaista sitten, jos se on jollain tavalla häiriintynyttä, niin minkälaista se häiriintynyt ääni sitten on, niin tämä oli itselleni kaikista mielenkiintoisin kurssi tähän mennessä. Annatko jonkun esimerkki, että miten se voi olla häiriintynyt se ääni, mitä ne on? No voi olla tämmöistä elimellistä häiriötä, eli äänihuuliin voi tulla vaikka joku kyhmy, mikä johtuu sitten vaikka jotenkin vääränlaisesta äänenkäytöstä. Tai sitten voi olla tosi karhea ääni. Nythän esimerkiksi kun on kevät, on aika paljon katupölyä. Vaikuttaako se äänen käyttöön? Tuleeko äänestä käheetä? Niin tämmöisiä asioita. Joo. Huomaan, että tässä on meillä pöydällä kaikenlaista tavaraa. Niin haluatteko kertoa vähän näistä, että mitä nämä on ja miksi meillä on täällä tämmöinen irtopää? No, irtopää on tärkeä siksi, että meidän täytyy tietää puheterapeutin ammatissa tämä koko kasvojen ja suun alueen rakenne ja toiminta.
Niin sitten me kursseilla käydään läpi, että mitä sieltä suusta oikein löytyy, mitä elimiä meillä on, miten ne toimii, miten kieli vaikka toimii, kun muodostetaan vaikka erilaisia puheäänteitä ja miten kieli toimii, miten posket toimii syömisessä ja nielemisessä esimerkiksi. Eli on hyvin tärkeää niin tietää se anatomia ja fysiologia sitten, jotta pystyy sitten myös tietämään sen, että jos ei se sitten toimi sillä lailla tavalla kuin pitäisi, että jos sillä on joku häiriintynyt, että miten sitä voidaan sitten kuntouttaa. Ja sitten tässä on 2 tämmöistä melko suosittua peliä, mitä me käytetään näissä puheterapiaharjoitteluissa, mitä oonkin jo tässä pari kertaa maininnut. Eli tässä on alias, varmaan aika tuttu, mutta aliasta nyt voi käyttää aika monipuolisesti, vähän riippuen toki siitä, että minkälainen asiakas ja minkälaista asiaa sitten kuntoutetaan. Täältä voisi esimerkiksi etsiä sanoja, joissa esiintyy R-kirjain, vaikka nyt tästä sormus. Ja sitten asiakkaan pitäisi joko arvata tai selittää tämmöistä sanaa, missä tämä R esiintyy. Mutta hyvin monipuolisesti nimeämisessä voi käyttää ja mitä ikinä. Ja tässä toinen hirmu hauska peli, oma suosikkini, tämmöinen merirosvopeli, jossa tarkoituksena on työntää tämmöisiä miekkoja tänne tynnyriin ja sitten jossain kohtaa se merirosvo sieltä hyppää. Niin tämä on aika kiva semmoinen motivoiva peli. Että se on lapsista hirmu hauskaa, kun voi noita miekkoja tuonne tynnyriin työntää ja itsestäni tietysti myös, niin sittenhän tämä toimii niin kuin semmoisena hauskana motivaationa, että eka voidaan tehdä joku harjoitus ja sitten työntää tuonne tynnyriin sitten miekkaa. Joo, sitten meillä on lisäksi täällä tämmöinen tabletti. No joo. Sille? No tabletilla voi myös tehdä aika monipuolisesti, on tosi paljon erilaisia ohjelmia, mitä voi hyödyntää. Täällä nyt esimerkiksi on tämmöinen peli, missä on erilaisia lauseita ja sitten olisi tässä varmaan tämmöistä kielellistä päättelyä vähän harjoitellaan. Täällä on esimerkiksi tällainen lause, että tyhjenee nopeasti ja sitten täällä olisi vaikka vaihtoehto karkkipussi, niin nämä todennäköisesti liittyy sitten yhteen ja voi yhdistellä. Mutta hyvin monipuolisesti voi käyttää tämmöistä myös teknistä välineistöä erilaisten asioiden harjoittelussa. Joo, teillä kuuluu opintoihin harjoitteluita. Tosiaan, niin kuin ollaan tässä mainittu, niin minkälaisia harjoitteluita nämä on? No meillä on harjoitteluita todella paljon. Eli ihan jo ensimmäisenä opiskeluvuotena niin opiskelijat pääsee kevätlukukaudella harjoittelemaan semmoista ryhmän ohjaamisen taitoja. Eli opiskelijat menee päiväkoteihin ohjaamaan 5-6-vuotiaiden lasten ryhmiä. Ja sitten kandivaiheeseen kuuluu 2 semmoista puheterapiaharjoittelua, jossa opiskelijoille tulee siis ihan oikea asiakas tänne meidän niin sanottuun klinikkatiloihin. Eli esimerkiksi tässä huoneessa, missä me nyt ollaan, niin tänne ne asiakkaat niin kuin tulee ja täällä sitten sitä puheterapeuttista kuntoutusta opiskelija toteuttaa. Niitä on kandivaiheessa 2 ja sitten maisterivaiheessa tulee seuraavat 2 näitä puheterapiaharjoitteluita. Ja maisterivaiheessa on sitten myös tämmöinen orientoiva kliininen harjoittelu, jossa sitten opiskelija pääsee eri terveydenhuollon yksiköihin seuraamaan puheterapeutin työskentelyä ja muiden ammattiryhmien työskentelyä. Ja sitten ihan opiskelijan loppuvaiheessa tulee sitten semmoinen loppuharjoittelu, jossa opiskelija sitten toteuttaa sitä puheterapeuttista kuntoutusta sitten itse jossain terveydenhuollon yksikössä. Ja kaikissa näissä meidän harjoittelussa niin opiskelijalla on ohjaaja, joka on laillistettu puheterapeutti. Eli yksin sitä ei tarvitse todellakaan tehdä, vaan sitten ohjaavan opettajan avulla. Mistä nämä tulee nämä asiakkaat, nämä harjoitusasiakkaat? No tuolta hyvinvointialueelta puheterapeutit lähettää eri terveyskeskuksista ja sitten saattaa erikoissairaanhoidon puolelta puheterapeutit lähettää tai neuropsykologit esimerkiksi. Sitten erityisopettajat, opettajat lähettää myös, että sieltä ne tulee meille. Sitten saattaa olla joku yksittäinen asiakas, joka itse sitten hakeutuu sitten tänne harjoitteluasiakkaaksi. Mainitsit, että on ohjaajan kanssa saa suorittaa näitä harjoitteluita, niin onko se ohjaaja niin kuin paikalla sitten ihan koko ajan siinä harjoittelutilanteessa?
No ei ihan koko aikaa. Eli pääasiassa opiskelija saa toteuttaa se harjoittelu niin kuin itsenäisesti, mutta sitten on muutama kerta, kun ohjaava opettaja tulee sitten seuraamaan sitä terapiaa, mutta hän ei tule sinne huoneeseen välttämättä paikan päälle, vaan meillä on semmoinen seurantahuone, jossa voi sitten opettaja semmoiselta näytöltä tai sitten semmoisen läpinäkymättömän lasin läpi sitten seurata sitä terapiatilannetta. Ja monesti esimerkiksi pieni lapsiasiakas ei välttämättä edes tiedä, että häntä seurataan sitten, että hän ei häiriinny siinä tilanteessa. Niin tällä tavalla meillä sitten ohjaaja toteuttaa niitä seurantoja ja sitten näiden seurantojen jälkeen sitten ohjaaja ja opiskelija aina keskustelee siitä terapiakäynnistä ja ohjaaja antaa sitten neuvoja, että miten sitten edetään ja mitä seuraavaksi, niin tällä tavalla se sitten toteutuu. Ja me käydään katsomaan myös toistemme noita terapioita. Sekin kuuluu siihen terapiaharjoitteluun. Onkohan niitä 5 kertaa aina per harjoittelu, että sinun pitää käydä katsomassa myös muiden terapioita, eli siellä lasin takaa sitten tai videokameran kautta sitten seuraillaan myös kavereiden terapioita, mikä on myös aika opettavaista ja kivaa. Kyllä, ja näitä asiakkaita meillähän tulee ihan siis pääasiassa lapsiasiakkaita, mutta sitten on myös aikuisia ja nuoria. Että ihan kaikenikäisiä asiakkaita meillä täällä käy. Joo. Vilma, sä oot lähdössä vaihtoon pian, niin kerro vähän siitä, minkälaisia odotuksia sulla on. No odotukset on korkealla. Minä olen odottanut sitä vaihtoa tosi pitkään. Minä olen tiennyt heti opintojen alkaessa, että minä haluan lähteä vaihtoon, mikä meidän opinnoissa on kyllä ihan hyödyllistäkin, koska meillä on hyvin, miten minä sanoisin sen, hyvin valmiiksi määrätty, että mitä sinun pitää suorittaa. Ei ollut varmaan aikaisemmin vielä puhetta, mutta meillä ei kauheasti ole valinnanvaraa sivuaineopinnoissa. Niin sitten vaihdossakin suoritetaan tällaisia niin kutsuttuja, miten se sanotaan, vapaa-valintaisia opintoja ja asiantuntijuusopintoja. Onkohan niitä yhteensä 20 opintopistettä. Niin minunkin tapauksessa minä suoritan tällaisia, mitkä sitten suurin piirtein vastaa jollain tapaa meidän tutkintoa, eli itse menen kielitiedettä toivon mukaan opiskelemaan. Okei. Mihin sä meet vaihtaan? Etelä-Koreaa. No niin, se ei ole ihan lähellä. Ei, mutta sehän onkin kiva sitten, että ei tarvitse tuttuja katsella. Ei vaan, olen tosi kiinnostunut kulttuurista ja olen halunnut sinne jo pitkään käymään, niin sitten tämä vaihto on aika tämmöinen kiva mahdollisuus. Onko teillä vaihtoon lähteminen niin helppoa? No periaatteessa kyllä, käytännössä ehkä ei niin helppoa kuin mitä se ehkä muilla aloilla on. Meillä on tietty aika, milloin siellä voit lähteä vaihtoon ja se on 4. vuoden kevät. Eli sitten toki jos haluaisi vaikka aikaisemmin lähteä vaihtoon, niin sitten ei ole helppoa, mutta jos tällaiset speksit sopivat, niin kyllähän se sitten onnistuu ihan näppärästi. Joo. Puhutaan sitten lopuksi vielä työllisyydestä ja työllistymisestä. Eli mihinkäs täältä siis sitten voi työllistyä? No suuri osa meidän opiskelijoistahan tähtää siihen puheterapeutin ammattiin, eli valmistumisen jälkeen sitten lähtee tekemään sitä kliinistä työtä, eli asiakkaiden arviointia ja kuntoutustyötä esimerkiksi perusterveydenhuoltoon tai erikoissairaanhoitoon tai sitten ihan tämmöisiin yksityisiin kuntoutusalayrityksiin tai sitten voi toimia myös ihan itsenäisenä ammatinharjoittajana myös. Mutta sitten puheterapeuttina voi kyllä toimia myös tutkijana tai yliopisto-opettajana täällä yliopistolla tai sitten voi olla asiantuntijana erilaisissa organisaatioissa tai yhdistyksissä. Minne sä, Vilma, haluaisit työllistyä? Minkälaiset hommat sua kiinnostaa? No minua kiinnostaa aika laaja-alaisesti tällä hetkellä kaikki, koska vielä ei oikein tiedä oikeasti, että minkälaista tämä työ on käytännössä niin kuin tämän klinikkatilan ulkopuolella, mutta kyllä minua tällä hetkellä eniten varmaan kiinnostaa toi erikoissairaanhoito ja sitten foniatria, eli näiden äänihäiriöiden tutkiminen ja kuntoutus ja arviointi. Joo. Kiitoksia tosi paljon Reetta ja Vilma, että olitte kertomassa täällä opinnoista. Ja kiitos tosi paljon kaikille katsojille, että seurasitte. Jos haluatte tietää Logopedia-opinnoista enemmän, niin voitte mennä tuonne oulu.fi-verkkosivuille. Siellä löytyy myös paljon lisätietoa
esimerkiksi hakemiseen liittyen. Ja toivottavasti nähdään täällä Oulun yliopiston käytävillä. Moi moi!